Tervetuloa jälleen kerran Tinken kanavalle. Mä nyt sain ehkä mahdollisesti tän rattipolkin menikin toimiin tässä nyt sillä lailla, kun tän pitäs. Eli manuaalivaihteet, käsijarruja ja kaikkea muuta. Näistä ei kannata välittää näistä kuvan jutuista, koska tää jostain syystä aina mulle heittää tähän nää Xbox-kontrollerin ja sen, että mitä siitäkin toimii, mistäkin. Jos tämä ratti nyt ei ala toimia sillä lailla, kun pitäisi, niin siinä heitetään Logitechin kontrolleri kiinni ja pelataan sitten sillä. Mutta joo, tämä on nyt sitten kolmas jakso Need for Speedia. Tämä on 2016 versio tästä, eli Deluxe versio tästä 2015 ilmestyneestä pelistä. Origin Access-palvelun kautta tämän saa ladattua itselleen kuukauden ajaksi ainakin. Eli Origin Access vaatii kuukausimaksua. Olen se kuukausimaksuhomman itselleni ottanut sieltä. Sieltä saa ladattua paljon muitakin pelejä, joita pääsee sitten kuukauden ajan pelaan. Tai niin kauan pelaan, kun sulla toi vaan niin kuukausimaksuja hoidat eteenpäin. Katsotaan, tuliko tänne mun kaikki, kun mä viimeksi ostin tähän. Joo, mä siis pelasin tätä hetken matkaa eteenpäin ennen kuin mä totesin, että rattisäädöt ei pelannut äsken, niin mulla on täällä nyt uusi ilmansuoritin, sitten on jäähdytysjärjestelmä, bensapumput, sähköt voitaisiin vielä vaihtaa, 1400, ei vaihdetakaan sähköjä. Paljon nämä maksaa? 4500, ei maksa, vaihdeta niitäkään. Käynnistys. Aimin missionin kautta. Eku. Eku voidaan ostaa vielä tähän. Sitten täällä on kaikki tosiaan niinku, mitä nyt kakkoslevelillä ihminen tai kolmoslevelillä pystyy tässä pelissä hommaa, niin Subaru on nyt viritetty sitten niin paljon kuin sitä pystyy virittämään. Ei sitten muuta kuin mennään katsoa, kuinka tämä nyt sitten tottelee meidän käskyjä tämä auto. Mä en nyt ole ihan satavarma siitä, että onko noi manuaalivaihteet tässä nyt käytössä vai ei. Mutta jos ei ne ole, niin meillä on ainakin sitten toi käsijarru käytössä kuitenkin tässä. Sieltä tulee Subaru BRZ. Mielestäni ihan nätin näköinen auto. Ei, no ainakin käsijarru ei toimi. Se tuo meidät takaisin. Eikä toimi kyllä niin kuin tää. Joo, ajellaan nyt tällä lailla, kuinka tää nyt sitten onkaan. Missä tuo Aimi täällä sijaitsee? Eli se Aimi on tässä, mennään sinne nyt sitten. Perhana Porsche tuli kylkeen niin, että kolahti. Ei, tää vaan ei. Tää peli ei tue tätä mun Logitech Driving Force GT rattia, niin. Hoplaa. Ei kutsuta tänne nyt ketään pelaamaan, koska meillä on edelleenkin auto sellainen, että me ei pärjätä tällä kyllä niinku tuolla 30 levelin muita vastustajia vastaan. Pelataan Aimia vastaan tässä nyt yksi skapa ja katsotaan pärjätäänkö sille. Spike voitettiin viime kyllä ihan 100-0. Jaha, täällä on nyt sitten vähän enemmänkin ja täällä on volkkarikolfeja. Oettingerin näköisiä laitteita. Aimi on tuossa kakkosena ja mehän vedettiin heti tuohon jakajaan siihen malliin, että tää kisa tuli varmaan hävittyä siinä. Pesettiinkö silmälasit, niin näet tuolla, että jakajat keskellä koko Samarin ajorataan. Siihen oli pakko ajaa. Hyvä Tinkä, hyvin vedetty. Melkoinen rallikuljettaja. Nyt ei tarvitsisi jarruun kyllä koskea, jos haluaa tästä vielä niinku päästä johonkin sijoituksille. Sillä täällä muut on mennyt kyllä ihan täysin menojaan. Keskitytään nyt vähän kuitenkin
Kutonen tuvassa 190 kilometriä tunnissa. Mä tosiaan vaihdoin noin kilometriä tunnissakin näkyy tähän nyt sitten. Eihän tää PRC nyt näillä säädöillä kyllä ihan kauhean lujaa kuitenkaan kulje. Sais kulkea kovempaakin. Saavutetaanko me täällä jotain vai onko toi... Kyllä tuo taitaa olla kilpakumppani. Volkswagen Golfihan se on John. John ohitetaan tosta ja noustaan edes yksi sijoitus. Resting arrest. Saatiin sakkoa 500, josta meillä on poliisi perässä. Noustaan tässä nyt pari sijoitustakin. Jaha, ja sitten tulee poliisit ja saa meidät sitten lopullisesti kiinni. Sakkoa tulee ihan karmeet pykälät. Nyt tiputtiin pari sijoitustakin tässä nyt sitten vielä. Ampuuko täällä joku meitä vai pitääkö tää auto tällaista meteliä? Pätkermääni ohitetaan. Liliani on noussut neljänneksi. Mennään sittenkin ohitte. Aleksanteri, Amy oli siinä. Päästäkö Amyn ohitte? Ei päästä, mutta mikähän takia, saakohan nuo jostain pois päältä noin systeemit? Jaha, escaped. No niin, eipä mua kiinnosta. Turhaa te niitä pistätte mulle näkyviin siinä. Amy, saadaan Amy. Mennään Amystä ohitte ykköseksi. Ehkä tässä vaikeustasoa voisi vähän nostaa jossain vaiheessa. Oho, tie vähän kääntyy enemmän. Oncoming. Ja finish. Näin voitettiin tää, vaikka kyllä meni niin täysin vihkoon koko pelaaminen. 4 000 rahaa, mutta kyllä meillä meni näihin auton virityksiin meni kyllä niin paljon enemmän rahaa, että en tiedä. Outlaw. Saatiin kokemusta sitten ainakin sitten. Ei siinä sitten kai mitään. Success, mission completed. New stop, just in. Mä pistään tähän vähän löpöä, jos... Vastata, halo! No, ei keritty vastaa. Millä me nyt päästään tänne? No niin, täältä sai vaihdettua kuvakulmaakin nyt, kun meillä on toi kamerasäätö. Junior, mennään juniorin perään katsoa, mihin se on menossa. Saadaanko sitä kiinnikään enää? Se kyllä lähti nyt kyllä niin hyvällä vauhdilla ajaan eteenpäin, että emme saada sitä kiinni kyllä enää. Silloin luultavasti autossa on vähän parempi ohjattavuus kuin mulla tässä. En mä saa edes tota käsijarrua toimiin, koska nyppäät käsijarrusta, niin se heittää me... Ai niin juu! Siinähän se olikin se meidän ratkaisu tähän ongelmaan. Vedetään käsijarrua, niin päästään tänne settingseihin. Vaihdetaan settingseissä controls. Page up. Customize. Ja handbrake vaihdetaan toiseen nappulaan. Pistetään handbrake nyt tohon kolmion tilalle. Ja toggle kamera tohon noin. Nyt tän pitäisi olla ok. Yes. Ja... Koitetaas nyt. Joo, nyt ottaa käsijarrusta. Olikohan tää fiksu temppu mennä tänne tuota junaradalle? No oli tää nyt sillä lailla fiksu temppu, että me saadaan otettua täällä valokuva. Page down. Noin. Collectible. Ventura Bay Skyline. Tuurilla tulee kerättyä tässä näitä systeemeitä. Sitten mennään täältä pois ja... Ei tää käsijarru nyt kyllä ihan just sillä lailla toimi, kun mä ajattelin tän toimiva. Pistetään mappi päälle. Mistäs mappi meni päälle? Täältä. Sitten etitään täältä Manu. Elikkä se on sitten tollanen keltainen. Se on täällä. The Dineri.
Menemme siis sinne. Sitten kun saisi tämän teleportti. No, teleportataan itsemme dineriin, niin ei tarvitse ajaa. Mä en, jostain syystä mä en osaa laittaa tuota mappia pois päältä. Tämä on muutenkin vähän niin kuin outo tämä Logitechin GT. Tarvitsisi ostaa, joo, mä tiedän, pitäisi ostaa uudempi ratti kyllä. Varmaan innostunkin nyt ostaa jossain välissä vielä tämän vuoden puolella uuden ratin, kun Dirt 4 ilmestyy tosiaan. Ja niin mä kuvaan tätä muuten torstai-päivänä. Samana päivänä, kun mä sen ekan jakson laitoin pihalle, niin mä oon samana päivänä jo editoinut kakkosjakson valmiiksi ja kolmosjaksoa tässä juuri parhaillaan kuvaan. Joo, huomenna perjantaina, onko se sitten, se on 9.6. ilmestyy Dirt Rally. Joten enter location. Mennään katsoa, mitä Manulla on meille asiaa. Manulla on meille illallinen jälleen kerran. Haa, trts, trts. Ei, vaan niinku ajo tuohon seinään. Let me tell you, right? Drifting is too safe. What? There's no buzz in it. There's not, man. Says who? You? Come on, Amy, back me up. Well, I kind of love it and hate it. Like, it hurts me to hear it bouncing off the limiter like that, but I do get a rush when I'm holding it at that sweet spot. Yeah. Okay, I'm out of here. You coming? Yeah. Okay. Peace. Later. Miksi ne tekee tuota beast pumpia tässä? Monster energy drinkkikö siellä on? He hates on the drift for one reason only. He sucks at it. Oh. Vihaa driftaamista sen takia, koska se on paskasi. To hold that slide or hoon with precision. It's all about riding the tipping point. Eli luultavasti nyt Manu antaa meille sitten driftaustehtävä. Look, I get it. Apples and oranges, you know? Ah, you see, Robin here, she's got class. Got that steady hand. Spike? Vakaa käsi. He be yanking on the e-brake like a teenager fresh out of driver's ed. Come on, he's not that bad, Manu. It's just a good thing his old man has deep pockets, is all I'm saying. Look, we've been talking too much. I'm out. And when has that ever been a problem? Well, it's a problem. We're standing here yapping about it and not actually out there doing it. Look, I'm putting a little something together. Nothing concrete yet, but you've had enough zen and need a little noisy chaos. Cool. I'll give you a shout. Later. Eli sitten varmaan pitäisi mennä tota vastaan ajelemaan vähän driftingiä. Always ahead of the curve, that girl. Yeah, stuff just happens when she's around, you know. Either way, you should try your arm smoking rubber with the Ventura base set. Yeah. I'll call you. Get you hooked up with the local scene. Paikallinen skene. Drifting skene. Joo. Kuulostaa ihan selatteelta, että meikäläisen Driving Force GT:llä. Tää tulee olemaan erittäinkin hauskaa. Jahas, mitäs nää on? Tolte Torgue. Sprint race. Horses for courses, juu. No, missä täällä on niitä drifting-hommia? Täällä on crew invite tuli. En minä mitään crew invitea nyt kyllä halua. Close the map, no. Milläs se nyt sitten hyväksytään täältä? Selekti. Three skill, aha. Siellä on tollanen. Not a bad run. How about a head-to-head? Gauge how your ride's pulling. Let me know. Jaha, se tommonen. Joo, missä täällä nyt sitten oli? Tuolla oli driftingin paikka. No niin, nyt saatiin tää
route päälle sinne. Mennään vähän koittaa driftaamista tällä laitteella. Vielä kun sais ton manuaalivaihteet päälle, niin tämähän oli ihan hauskaa. Ai, driftingin pisteitä tuli siitä heti sitten. Edes jonkin verran saatiin niitä. Nyt mennään vastaantulijoiden kaistalla. Eipä se nyt haittaa ihan hirveästi. Joo, kyllä tää nyt pikkasen kai on nopeampi kuin se mopo. On se nyt vähän nopeampi kuin se mopo. Hoi, hoi, hoi! Sieltä near miss. Kaksinkertainen joku bonus saatiin sitten. Driftingia siitä taas vähän. Nyt me ollaan kyllä aika huonosti täällä vastaantulijoiden kaistalla. Päästäänkö me täältä jostain pois? Hoplaa! Tosta päästään tuonne omalle kaistalle. Mennään sinne. Tää on vähän helpompaa ajaa täällä omalla kaistalla. Taksin ohitte. Tosta noin ja tosta noin ja tosta noin. Ja nyt alkaa tulee liikenneruuhkatalo ja sellattiin, että mennään täältä. Täältä se varmaan pitikin mennä. Ja sit tosta käsijärrykäännös. Jahanaa. Ohoi, oi, kuinka menikin hienosti. No on tää kyllä vähän arkkare joo, eli liikaa arkkare kyllä autopeliksi. Kun meikäläisen makuu liian arkkare ehkä. Niin sen väliä, pelataan tätä. Tossa olisi ollut hieno hyppyri. Se olisi voinut kyllä koittaakin. Drift contest, find your groove easy. Ja ei muuta kuin driftaillaan sitten vaan. Meillä on ratti. Poljin asetukset nyt sillä sitten, että tää vetää nämä polkimet päälle. Yhtä mittaanhan siellä on poliisikki. Sulkeeko ne tietä vai mitä ne täällä oikein teki? Cop chase! Sitten ei saatu kyllä minkäännäköistä pistettä. No lisää poliiseita. Saatiinko me tostakaan mitään pisteitä, ei taidettu saada. Poliisit saa meistä kyllä niin kuin koko ajan sakkoa aikaiseksi. Joten nyt on ajettava sitten vähän karkuun niitä. Tommia. Siitä saatiin edes vähän driftiä. Drift train. Kolmen auton driftingi otettiin siitä. Hoplaa, täällä on poliiseita kyllä nyt todella paljon. Ei oo Subarua tehty driftaileen ihan näin hirveesti. Ehkä mä tein virheen siinä, että mä vaihdoin nuo renkaat näihin. Sitten vähän driftiä. Distractionia tulee ainakin. Väistetään toi tosta noin. No poliisit on taas meillä sillain niinku sakkoa tulee koko ajan lisää. Kauhee. Tommi 500 joudutaan maksaa sakkoon. Losing the cops, no. Noin saadaan jostain pois nää hint-hommat, mitä tää tähän paikkaan. Sit tää peli on ihan ok jo. Nyt niitä tulee liian usein tähän. En tykkää yhtään sitten, että niitä ilmestyy yhtä mittaa tommonen systeemi tässä. Ah. Nyt personal best. Saatiin tonni rahaakin. Ei tää nyt oikein kyllä tällä rattipolkimella tää driftaaminen onnistu, kun ei saa niinku kunnolla. Ei saada kunnon käsijarruhommia ei saada kunnolla tähän päälle. Mitäs Manulla on meille asiaa? Halo. It's Manu. If spike's getting on your nerves, I know a killer spot we can shred. Not far. Just head up when you're done your thing. I'll see you there, man. Let it. Poliisit tuli siihen sitten. Meidän driftaaminen ei mennyt ihan niin putkeen kuin piti. Eikä mennyt vieläkään ihan putkeen. Päinvastoin.
Täältä tulee joku tiukempi mutka, tässä on hyvä vetää käsijarru käännöstä. Saatiin siitä edes vähän driftauspisteitä, siitä vähän lisää. Onpa ahtaa paikat täällä vaan ajella. Mahdutaanko tosta välistä? Mahduttiin just. Hoplaa, täällä on... Nyt on vaarallista ajella, kun poliisit jahtaa ja... Vastaantulijoiden kaistalla vielä koitetaan mennä, niin... Oho, nyt tuli pitkä driftaus. Tohon olen itsekin jo vähän tyytyväinen. Mitä kaistaa pitää mennä? Keskikaistaa. Nyt vaan sopiva mutka, niin vedetään kunnon driftaukset taas. Tosta vähän... Ei nyt ottanut käsijärry kunnolla kiinni. Nyt. Oi. Nää poliisit nyt kyllä tässä vähän tällainen niinku kohtalaisen kehnoja ajaa. Ja sakko sen kun kasvaa. 4000 sakko jo tulossa. Mennään tosta tonne. Noin. Ja sitten vähän driftingiä tähän kurviin. Otetaan tänne pienet driftit. Ei saatu driftit bonuksia. Poliisi koittaa kiilata meitä nyt kyllä mettään. Ahas. Mitä läpi vaan. Poliisit oli sulkenut sopivasti sen tien. Mitähän tästä tulee? Tästä tulee tällainen pikku harhautus. Nyt me ei tarvitse päästä kyllä noista poliisista eroon. Cooldowni, no niin. Päästiin poliiseista eroon. Joo. Tai päästiinkö? Tuolla menee poliisit eteenpäin. Heat level increase. No niin. Nyt vaan ajetaan suoraan takaisin tonne meidän karakeen. Mikäli saadaan tää laite kääntyy vaan koska. No niin, tosta sitten vaan. Saadaan tästä vähän kokemuspisteitä, kun driftaillaan täällä edes takas. Vaikka sitten hajotetaan auto. Ehkä ajetaan vaan tota... Ajetaan vaan ihan normaalisti tää nyt sitten tonne takaisin talliin ja lopetetaan tää video sitten siihen. Hettäkääpä hän jo peukkua valmiiksi, jos olette tykännyt tämän päivän jaksosta. On tää nyt vähän melkoista sähläämistä ollut, kun ei tää ratti oikein pelitä sillä kun pitäisi, niin tää on vähän... Pahoittelen siitä, ettei tästä nyt oikein tuu vieläkään oikein kunnolla tota järkevää pelaamista. Kerätään nyt kokemusta tässä kuitenkin, kun päästään aivan clean driving ja samalla osuu tuohon seinään oikein huolella, niin se nyt ihan clean drivingiksi voisi sanoa. Siitä vähän driftingin bonusta. Tää on harmi kyllä, että mä saan tota käsijarrua tuohon tota kunnolla tuohon. Ehkä se toimisi sillä, että sen pistää tänne liipasimeen, kun ei tässä toimi nämä vaihteet kuitenkaan, niin kuin manuaalivaihteista, niin saattaisi toimia paremmin, kun se pistäisi tuohon vaihdeliipasimeen. Kyllähän täällä nyt onnistuu juuri vähän, mutta aika hätäinen tää on tää niinku kolmionappula tuossa. Zombie. No aika hätäinen tää on tää kolmionappula tässä niinku
käsijarruna, niin toi vetää kyllä Lamborghinilla liini lujaa, ettei oo mitään toivoakaan saada sitä kiinni. No ajaa täällä joku pelaaja näemmä vähän hiljempaakin. Ferrarilla. No ei oikein toimi toi sivulle päin kattominen. Siinä se nyt kuitenkin jäi. Mihinkä suuntaan tässä pitää mennä? Varmaan tänne oikealle ylös. Ei tuu Ferrari enää perässä se. Hoi! Täällä on kyllä ihan kauheasti tietöitä täällä. Aha. Nyt mentiin väärin. Käännösti ympäri vaan. Siinä oli hieno hyppyri. Nyt muuten hypätään. Nyt muuten oikeasti tehdään pikku hyppy. Katsotaan kuinka paljon tää tästä hyppää. Halo! Hoplaa, no ei se nyt ihan hirveästi hypännyt. Airtimea saatiin kuitenkin. Mitäs mieltä olette tästä kuvakulmasta? Onko tää parempi kuin se, että näkyy koko auto? Tää on vähän niinku luonnollisempi kuitenkin ajaa täällä tästä kuvakulmasta, missä näkyy vähän tota. Noin, päästiin takaisin tallille ja sieltä se meidän kolhiintunut Subaru BRZ kurvaa talliin sisälle ja ratti alkaa heittää omaa showtansa jälleen kerran. Eipä siinä, Tinkehän sanoo teille kaikille, että morjesta vaan ja heittäkäähän peukku, jos tykkäsitte tästä videosta. Kertokaa, mitä tässä niin kuin pelin alussa kannattaa, niin kuin, mitkä tässä on ne fiksummat hommat. Ja ottakaa se huomioon, että tämä mun ratti niin ei oikein pelitä sillä kuin pitäisi, kun tämä peli ei tue näemmä tätä mun Logitechin GT Driving Force rattia, niin on vähän hankala asettaa tähän asetukset tähän rattiin, mutta any case, tällainen oli kolmas jakso Need for Speedia. Pysykäähän kanavalla, niin on luvassa lisääkin. Se on morjesta!